vähemmän vaikuttaa väreistä. Ja sitten taas mitä on kaksisainen, niin siinä näkyy teistä. Hei Janne, kerrohan, että minkälaisia lääkäreille sopivia ja työntekoa helpottavia lisävarusteita Sallilla on saatavilla? Joo, meiltähän löytyy hyvin monenlaisia lisävarusteita. Tässä meillä onkin näytillä muutamia kappaleita. Kun aloittaa vaikka tästä meidän Ergorest-mallista. Eli ajatuksena ideana se, että kun me tehdään töitä, kun saadaan säädettyä pyörärojat tähän näin, jolloin me saadaan helpotettua hartiapainetta pois, saadaan kädet liikkumaan kevyesti ja rennosti ilman minkäänlaista painetta. Tällä päästään tekemään hyvin, jos me tehdään pikkutarkkaa asiaa, niin tällä päästään hyvin tekemään sellaisiin asioihin. Sitten meiltä löytyy Salli Expert. Selkänoja, käsituet ja jalkasäätö. Eli se, että esimerkiksi leikkaussalissa kun ollaan, niin silloin me päästään ilman, että liotaan käsiä, niin päästään tällä jalkasäädöllä nousemaan oikealle korkeudelle, säätämään sitä. Plus sitten, että kun me tehdään leikkaustyötä, niin joudutaan pitää esimerkiksi käsiä pitkällä eteessä, jolloin meidän hartiat koko ajan rasittuu, niin me päästään tällä tuolilla keskeksi lepäämään, laittamaan kädet ja samalla sitten nojailemaan siellä. Voidaan hetki ottaa happea ja sitten voidaan taas jatkaa operaatiota. Myös sitten erilaisia tarkoituksia, niin esimerkiksi Ergoresti, tässä näin päästään helposti, saadaan tähän etupuolelle tuki, saadaan siihen kyynärojat laitettua ja silloin taas helpotetaan sitä hartiapainetta. Saadaan hyvä ryhti pidettyä, voidaan kannatella jotain painavaa, voidaan tehdä jotain pikkutarkkaa. Hyvä esimerkki on vaikka tarkistaminen kirjasta, tabletista, mistä tahansa, lukeminen, niin tämä on yksi hyvä lisä siihen. Hanna ja Janne, minkälaisia lääkäreiden kommentteja olette kuulleet Sallista tuolta kentältä? No se, että se on ollut kerta kaikkiaan paras tuoli, mitä on tullut käytettyä, että heillä on ollut pitkän aikaa monta vuotta ja tyytyväisiä, eikä vaihtaisi pois. Ja se, että se on auttanut sitä loppuuraa varsinkin, että kun on istunut tavallisella penkillä, niin nyt kun on vaihtunut sallituoliin, niin se, että sä pääsit liikkumaan potilaan luokseen, mutta myös se, että siinä se toimistotyö, niin ne on sitten jaksanut sitä uraa pitkälle, että on helpottanut ne selkäpaineet ja selkäkivut, mitä on sillä tavallisella tuolilla tullut.